Joo, ei onnistu kyllä nyt Uberissa ja kyllä tänään oli kokonaisvaltaisesti vähän kaikki pielessä, että tietenkin kelikin muuttui jonkun verran ja oltiin sitten aika lailla vaikeuksissa, kun kilpailu oli jo edennyt, että ei ihan he rennoiten pystynyt nousujakaan hiihtämään, mutta tavoite oli olla siellä kärkipäässä tämän niin kuin setin jälkeen, jos olisi haluttu jatkaa ja toivottavasti kun olin aika kaukana, niin ei tuntemuksetkaan ollut sellaisia, että olisin siitä enää kammennut mitenkään erityisemmin. Että kyllä niin kuin jonkun verran tietysti painaakin, eikä sillä lailla ihan palautunutkaan, mutta ei nyt tällä lailla sitten, että ei ollut enää niin mielenkiintoisena kilvahiossa tänään. Harmittaako, että tuur meni, miten meni? Ja kyllä se harmittaa. Tähän kisään sillä lailla latasin eniten ja toivoin, että olisin täällä pystynyt onnistumaan. Ja sitten sellaisia niin kuin kohtalainen hiihto siellä Valmustaarissa, mutta missään nimessä se nyt valmistautuminen ei sinne ollut niin hyvää kuin mitä se tänne olisi ollut, mutta kyllä mä nyt tiesin, että haasteita varmasti tulee tässä ja nyt on nämä kolme kisaa hiihetty ja peli on avattu, niin ei auta kuin katsoa eteenpäin ja yrittää sitten päästä ensi kerralla maalinkin asti.